Edellisessä jaksossa saavuttiin Vegansaarelta takaisin tänne mantereelle ja nyt jatketaan lyhyt ajomatka kohti Torghattenia. Matka on luvassa vain noin 28 kilometriä. Tässä ohitetaan Bronnöysundin keskusta, missä on muun muassa lähimmät ruokakaupat. Tästä leirintäalueella on matkaa noin 14 kilometriä. Tällä matkalla ei tarvita lauttaa, vaan ajellaan siltaa pitkin takaisin saaristoon. Tämä silta oli kyllä todella korkea ja täältä avautui huikeat maisemat. Nyt aletaan kohta saapumaan perille. Tässä oli tällainen matkaparkkisysteemi ja sitten on varmaan päiväparkki vaan, jos menee käymään tuon patikoinnin. Me ollaan varattu nyt leirintäalueelta paikka. Ajellaan sinne. Juu, tossa oli 4 tunnin paikkoja tämä tässä. Täällä alhaalla meren rannassa on tää leirintäalue. Mä lähden nyt hoitaan tän sisäänkirjauksen. Tämä leirintäalue oli todella laajalla alueella. Sähköpaikkoja on vähemmän tarjolla, mutta jos ei tarvitse sähköä, niin tilaa kyllä varmasti riittää. Tässä oli uimaranta-aluetta ja toinen ranta, mistä moni lähti kajakilla vesille, oli leirintäalueen toisessa päässä. Nyt mennään patikoimaan se Torghatten, mikä on varmasti se tämän paikan tunnetuin kohden. Katsotaan millainen se on. On lämmin päivä. Hieno ilma. Tässä oli tosiaan se matkaparkki. Ei ole hirveästi hinnassa eroa, että meneekö tuohon leirintäalueelle vai tähän. Kyllä tuossa leirintäalueella on ehkä mukavampi kuin tässä. Eli me ollaan nyt menossa siis katsomaan tuota. Ja tollaset maisemat pitäisi sieltä sitten aueta. Katsotaanpa sitten miltä sitten loppujen lopuksi näyttää. Tässä on siis tämmönen näyttely. Tässä reitin lähtöpisteessä. Tällainen kävelytie tässä reitin alkuosuudessa. Kyllä helppo kävellä. Kilometrin verran matkaa nyt tähän, mistä lähtee nousee nyt sitten sinne tuonne. Muutama tyyppi menee, mutta hiljasta. Tässä varjossa on itse asiassa ihan miellyttävää nyt olla ja kävellä nyt eteenpäin. Täältä jatkuu reitti. Täällä on tämmöiset kunnon rautaportaat. Hienon näköinen toi aukko, mutta ei sitä oikein tähän videolle saa. Toi valotus tulee niin tuolta vastaan. Tää on tämmönen siis ihan valtavan kokoinen. Tämähän näkyy siis tonne merelle saakka. Tässä on tällainen aukko. Täältä läpi auringonpaisteeseen. Tuulee kovasti. Tässä alhaalla on tällainen hieno näköalapaikka. Avautuu kyllä hienot maisemat.
Vielä paremmin saisi varmaan tuon turkoosin tuolta esiin, kun aurinko paistaisi jostain muusta suunnasta kuin suoraan tuosta meidän eestä, mutta on kyllä hienot noin saaret. Tästä saa tehtyä tämmöisen ympyrälenkin, kun lähdetään nyt sitten jatkaa tänne alaspäin. Ihan hieno kohde käydä katsomassa. Täällä on kyllä kaikista helpoin, mitä me ollaan tässä nyt patikointeja tehty. Että ei kyllä kauan kestä tonne kävellä ja sitten tällaista paanaa mennään sitten takaspäin täällä. Niin semmonen helppo. Noin tunnin menee tossa. Toki, että kuinka kauan siellä pysähtyy, niin sen mukaan. Tässä ollaan aamukävelyllä. Tästä näkee hyvin, kuinka laajalla alueella tämä leirintäalue on, ja aivan tässä Torghattonin vieressä. Kokonaan alueen toisella puolella olisi ollut myös tällaisia merinäköalapaikkoja. Täällä onkin nyt niin kuumat ilmat, että me jäädään nyt toiseksi yöksi tuohon leirintäalueelle. Meillä on sähkö, ilmastointi, koiralla on hyvä olla. 12 on toi vaihto. Meidän täytyy siis vaihtaa paikkaa, se meidän paikka ei ollut vapaana. Siellä on vielä edelliset, niin päästään kohta. Tultiin kävelemään tänne. Täällä on laskuvesi, niin koko meri hävyksissä. Sitten lähdetään pyöräilleen katsoa vähän, että miltä maisemat näyttää. Täällä ajellaan. Ei tässä tämmöistä asfalttitietä ei nyt hirveästi mitään maisemia ollut tässä, mutta kohta tullaan sinne sillalle, mitä tultiin silloin, kun ajettiin sinne kämppärille. Siitä avautuu kyllä hienot maisemat. Nyt tullaan tänne sillalle. Tää onkin aika jyrkkä. Aika kaponen tää reuna tästä, mistä nyt ajellaan. Katsotaan sit maisemia. Toi on niin nättiä, kun toi on niin turkoosi toi vesi. Tää menee aika korkealle tää silta. Tuolla maisemat toiseen suuntaan. Kohta päästään huipulle. Nyt. Meni vähän pilveä tässä. Se on paljon viileämpi kuin lähteessä. Täällä pyöräillään jossain karsinassa. Lampaita ainakin on näkynyt. Mutta täällä ei ole siis ketään muita. Hieno tämmönen reitti menee. Nousuvesi kohta täyttyy tosta. Mutta tonnepäin jatketaan matkaa. Tuonne jatkuu reitti. Tässä on kyllä hienot maisemat. Hyvin tulee toi turkoosi tuolta.
Nyt lähdetään jatkaa matkaa. Täällähän vierähti oikein mukavasti nämä 2 päivää. Hyvä tässä sähkön päässä, niin ilmastointilaite päällä ja nyt saadaan auton ilmastointi ja kohti seuraavaa kohdetta. Leirintäaluepaikka ollaan taas varattu, niin on toi sähkö. Käänny oikealle. Sitten lähdetään. Tässä vähän tämmönen tiukempi mäki, mutta Jatka 3 kilometriä. menee se. Käänny 2,5 kilometrin päästä oikealle. 2 navigaattori. Hyvin pärjää. Tuolla näkyy nyt se Torghatten, mistä me lähettiin. Katsotaan näkyykö se reikä tänne. No ei se kyllä tästä ainakaan näe. Katsotaan tosta myöhemmin. Hienon näköinen se on se vuori tuolla. Hauska kun ollaan kierretty tää koko Lahti. Nyt on taas laskuvesi. Mut kohti seuraavaa Lautta-satamaa. Se on muuten sit ensimmäinen maksullinen lautta. Se ei mene minnekään saarelle, niin sille on lätkästy hintalappu. Tässä vielä tätä maisemaa on niin hienon näköistä. Nyt aletaan saapua sinne lautalle. Tää tosiaan on ensimmäinen maksullinen. Mä laitan tonne video lisätietoihin kirjoituksen, mistä löytyy tietoa näistä Norjan lautoista ja mistä itsekin käyn tarkistamassa linkin kautta, että mitkä oli ilmaisia ja mitkä maksullisia ja löytyy lisätietoja, niin käy lukea. Nyt tullaan tänne satamaan. Tää on lyhyt pätkä vaan. On siellä sitä jonoa. Mut ei oo paljon. Matkailuautoja on mukavasti. Nyt pääsee laivaan ajeleen. Pitäis lähteä kyllä jo tässä ihan muutaman minuutin päästä, jos aikatauluja katsoo. Odotellaan, eihän me mahuttu siihen. Se varmaan non-stoppina ajaa sen verran tätä liikennettä. Nyt tässä on hienon värinen vesi. Ylläri. Moni muukin menossa täällä. Nyt päästään ajaa tänne Lauttaan. Tää tosiaan menee non-stoppina. Nyt aika paljon jää aina porukkaa tonne rannalle. Täällä on vähän pienempi lautta. Tosi pieni. Ei tänne tosiaan kovin montaa autoa mene. Tää ei kestä kuin 20 minuuttia tää ylitys. Ei, tuo luki, että ei saa olla tuolla autokannella, niin tultiin tänne ylös. Koirista ei ollut mitään kieltoa.
sitten toinen silta. Tääkin on kyllä aika hieno. Vitsi, nää on kyllä tyylikkäitä. Tällaiset maisemat täällä. Tuolta toiseen suuntaan. Nyt on enää 26 astetta lämmintä. Tossa on ollut koko matkaan 30, niin vähän viilenee. Oikealle. Tuolla näkyy vielä toi silta. Jatka 32 kilometriä. 32 kilsaa. Tää oli ihan hyvässä kunnossa tää tie. Se yksi pätkä nyt ei ollut tuolla niin hyvä. Tällaista maisemaa täällä. Katsotaan sitten kun päästään perille lisää. Vuoret on vähän niin sanotusti hävinnyt. Nyt ollaan täällä kämpingillä. Mennään nyt tonne rantaan heti kattelee. Nousuvesi vielä